Se oli suuri joukko, jota ei kukaan voinut lukea. Kaikista kansan heimoista ja sukukunnista ja kansoista ja kielistä. Ja ne seisoivat valtaistumme edessä ja karitsan edessä, puettuina pitkiin valkeisiin vaatteisiin. Ja heillä oli palmut käsissään ja he huusivat suurella äänellä sanoen, pelastus tulee meidän Jumalaltamme, joka valtaistuimella istuu, ja karitsalta. Mikä juhla! Mikä juhlakenttä! Mikä juhla kansa! Rakkaat ystävät, tänä syksynä tulee 20 vuotta Suomen Luther-säätiön perustamisesta. Jumalan sana tuli opettaa ja seurata kokonaisesti, vaikka sitten erotettaisiin. Kun tuomiokapitulit sulkivat ovensa nuorilta teologeiltamme, papit oli vihittävä vaikka sitten Ruotsissa. Ehtoollisia tuli viettää, vaikka lupia ei saataisikaan. Kastaa tuli, vaikka tuomiokapitulit eivät tykkäisikään. Väärin opettajien kanssa ei voi polvistua samaan ehtoollispöytään, vaikka ovet sulkeutuisivat. Jumalan palveluksiin tuli kokoontua, vaikka kirkkoja ei vuokrattaisiinkaan. Niin, kirkon 7 tuntomerkkiä, jotka Luther mainitsee, ei ole vain teologinen idea päässä pyöriteltäväksi, vaan se on ohjenuora arjessa elättäväksi. Ja lähetyshiippakunnan seurakunnissa on tavoitteena yksi kerrallaan, jokainen vuorollaan, saattaa sisälle tuohon suureen karitsan hääjuhlaan. Hän on valmistanut sinulle kaupungin. Kristuksen nimessä ja veressä saat uskoa. Kaikki synnit anteeksi ja samassa nimessä käydä kerran siihen maahan, jossa kaikki on ehjää, valmista, kaunista ja puhdasta, myös sinä itse. Onnittelen siis lähetyshiippakuntaa siitä, että teitä on niin paljon solvattu, pilkattu, teistä on niin paljon valehdeltu, koska niin kuin mä totesin, se on autuasta. Ja sitten mä ajatellut, että te voisitte vielä vähän enemmän hankkia sitä kuraa niskaanne, ja siksi mä pidän tämän esitelmän, että vielä tulisitte autuaammiksi ja siunatummiksi, koska se on se turvallinen tilanne, että kaikki on meidän kimpussa. Silloin me tiedetään, että me osutaan johonkin sellaiseen maaliin, johon meidän pitäisi osua. Terve risti, ainoa toivo. Nyt yhdessä. Terve risti, ainoa toivo. Jyrkiikka, jyrkiikka, tämä nyt tietysti tämmöisiä vähän ääriesimerkkejä, mutta ei sitten muutama vuosi sitten kai Lontoossa kävi tämmöinen tapaus, että joku oli lukenut ääneen Raamattua metrossa. Sitten siellä oli syntynyt paniikki. Oli vedetty hätäjarrusta ja vaunu oli evakuoitu, koska ne ei ollut ajatellut, että tässä nyt joku on mennyt sekaisin tai mitä tahansa voi kohta tapahtua. Kun sä sanot jotain tällaista,
niin osaatko sä arvioida, että tässä tulee nyt taas joku suuttumaan? No, itse asiassa en osaa kyllä aina arvioida. Täytyy tunnustaa, että ehkä se kaikkein tuota yleisin esimerkki on tämä vuoden 2010 niin sanottu homoliittoilta. Muistan, kun... Nytkin varmaan joku kohu voi lähteä tästä ja siellä alkaa vapaaehtelijöiden laskuri pyörimään. No niin, mutta silloin vaan muistan, että sen illan jälkeen mä soitin miehelleni kotiin ja sanoin, että oli kyllä aika vaisu keskustelu, että niin kuin taisin olla liian laimea siinä. Että... Me tiedämme Raamatusta, että Jumalan sana otetaan kerran maailmasta pois, että tulen paisumuksen päivä kerran tulee. On varauduttava kristittyjen ja juutalaisten pahenevaan painostukseen ja vainoon lähitulevaisuudessa. Me emme kuitenkaan tiedä sitä, mitä kaikkea odottamatonta Jumalan laupeus, pitkämielisyys ja rakkaus voivat sillä välin saada aikaan maailman kansojen meressä ennen viimeisen autuaksi tulevan ihmisen uudesti syntymistä vedestä ja hengestä. Ja katso, pilvestä kuului ääni, joka sanoi, tämä on minun rakas poikani, johon minä olen mielistynyt. Kuulkaa häntä. Isä näki hyväksi heittää sinun syntisi Jeesuksen päälle. Niin kuin hän otti kansan synnit ylleen Jordanin kasteessa, niin hän ottanut sinunkin syntisi omikseen. Ja puhdistanut sen veden, jolla sinut kastettiin. Ei ole ainuttakaan syntiä, ei sinulla eikä minulla, jota Kristus ei olisi kantanut ja maksanut. Maailman synnit hän ristille kantoi, kaikkien puolesta kuollut hän on. Myös sinun tähtes hän henkensä antoi, rakkautensa on loppumaton. Velkamme raskaan on pois veri vienyt, sen yli risti jo piirretty on. Jeesus sanoo, tulkaa minun luokseni kaikki te työn ja kuormien uuvuttamat, minä annan teille levon. Tulkaa, sillä kaikki on jo valmiina. Kristuksen ruumis, sielun sielun. Kristuksen ruumis, sielun sielun. Yeah.